joka vika päivä São Paulossa. Ei ole keksitty mitään superia tekemistä näille vikoille päiville. Koitetaan sumplia vielä viime hetkellä jotain, mutta nyt mennään aamujumpalle. Oi, Cornel! Good morning, Alex. Good morning, sir. Bonjour, mon. Bonjour. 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 Caralho. Äskeinen äijä muuten, ketä näkyy tuossa klipillä, niin on yksi Brasilian tunnetuimpia rikollisia. Slippa. Ihan vittu spaguu. Tää vaan pahenee koko ajan. Lexin kanssa on ollut tosi hauskaa. Lex on antanut paljon energiaa mulle. Jair on nimenomaan erikoistunut tähän straikkaustyliin, että se liikkuu nopeasti edestakas leveällä jalka-asennolla. Lexalla on tosi saman tyylinen tyyli, mutta se tekee liikettä enemmän sen yläkropalla eikä jaloilla. Se on hauskan näköistä, kun ne molemmat osaa tuota etäisyyden hallintaa tosi hyvin. Ne hakee sitä etäisyyttä vaan vähän eri tyyleillä. Siinä on aika ihana Jairilla. Alkoi Jair lämpeämään. Nyt Lex saa rentouttaa hyvää. Hienon näköistä. Me tullaan kumminkin niin eri puolelta planeettaa. Tuolta saatana jääluska paskasta ja näen täällä palmujen alla, mutta sama ihmismaassa me loppupeleissä ollaan, vaikka ihoväri vähän vaihtelee. Ihan eri kulttuuri, ihan eri kieli, mutta yhteinen samba tässä menossa. Time! Legal. Cool. Very. His is very good. On se kikkavekkuli. Joo, se vähän tuli se ärsyttäviä vittuilevia. Hyvin. Ja Jari tiedostaa just heti se, jos se hävii sen brassipeli, pakittaa liikaa, se tajuu heti, että ei voi jäädä sinne tehdä tekuja vaan. Joo. Se lähtee muuttamaan peliä tosi paljon. Se testaa, vitsi toi ei toi. Nyt mä teen isoja koukkuja äänellä, isoja väistöjä. Tosi hyvä peli sillä. Tosi hyvä treeni, just tuolla, että kumpikaan ei saduta toista, vaikka molemmat olisi voinut saduttaa monta kertaa, vaikka oltu niinku näpäyttää vaan semmosen niinku merkkauksen. Vaikka niinku vahvoja lyöntejä tulee tai niinku koukkuja, mutta se vaan niinku tää molemmat pois. testaa enemmän toisen hyvää asentoa ja refleksejä. Ja oli hyvä setti. Kattokaa vittu tuota liikettä. Lex aloitti miniprässäyksen nyt huomasi.
Dois, time, aika. É isso, eu acho que mais mão, jogar mais mão, ele tem um boxe bom. Sim. É colocar mais mão, dois, um no corpo. Variar a mão, acho que é melhorar mais a mobilidade de mãos, mais golpes de mão. Enemmän lyöntejä, volyymilyönteihin, mutta nimenomaan et vaihda niitä, sekoita niitä lyöntejä. Sulla on hyvät boksaukset ja et käytä vaan enemmän lyöntejä, sit vielä enemmän sekoitat sitä, millä lyönneillä lähdet kombinaatioita. Vaan enemmän lyöntikombinaatiot sekaan, niin siellä on enemmän sitä variaatioa ja sit ne ei pysty niinku seuraamaan mitä sä teet. Et sitä vaan lisää, niin ei koska se mitä nämä nörtit tekee, niin ne nörtteilee, ne opiskelee sitä sun tyyliä, ja sitten teet näin, ja sitten tekee sen counterin. Mutta jos sä sekoitat sen vaihdat sitä koko ajan, ei ne pysy perässä silloin. Joo. Ja sä sun potkut on vahvoja, lyönnit on hyvin, sä oot pro, sä tiedät mitä sä teet, mutta vaan lisää sekoitusta ja enemmän lyöntejä, niin ainakin näitä pitkiä tyyppejä vastaan, ehkä lyhyempiä tyyppejä vastaan eri juttu. Joo. Hamin, koko ilta tulee. Mennään vähän seikkailemaan tämmöiseen tosi halpaan suureen kauppa-alueeseen, missä on paljon ryöstäjiä. Eli mua ei ole ikinä vielä ryöstetty Brasiliassa, mutta ehkä tänään on sekin päivä ja sekin kokemus. Mutta tänään sitten illalla me lähdetään paikallisen brasilialaisen luokke grillikouluun. Meitä opettaa aito brasilialainen, näyttää meille vähän brasilialaisia juttuja, mitä tämä brasilialainen barbecue, maistella vähän brasilialaisia kaljoja, jotain brasilialaisia erilaisia ruokia ja kokemuksia, joten tänään tutustutaan niin sanotusti brasilialaiseen ruokakulttuuriin. Tultiin paikalliseen kauppahalliin. Mielenkiintoisen tästä reissusta tekee sen, että meille sanottiin, että kun tuutte paikan päälle, niin menkää saman tien sisään. Nytkin on vähän porukat kattelee tätä puhelinta, kun sä kuvaat silleen, että ne nappaa sen tosta nopea ja lähtee kävelemään. Mennään kattoo, mikä kauppahallis meillä on. Ja tiedätte miten mieltä mä oon, kun syö kuorinaa ja sit äijä tulee tarjoamaan kiiviä kuorineen. Kiitos. Kiitos. Ja litchii perään. Mulla kasvaa näitä himas. Mä en tiedä tätä nimeä. No. Wow! Obrigado. Vittu mahat täynnä ihan. Tultiin 2 metriä kauppahalliin sisään ja meillä on kädet tänne hedelmiin. Me ei sanottu sanakaan tuolle ihmiselle. Tää oli hyvä, Mitä mieltä äijä? Me ei olla mango-ihmisiä, mutta tää on ihan törkeä hyvä. Kyllä mä sanoisin, että tää on niinku jonkun mehujään ja jonkun hillon välillä oleva niinku juttu. Että tää ei maistu hedelmälle. Okei, tää on mielenkiintoinen. Tää on hyvä. Shirimoja. Tää maistuu mun mielestä vaniljan jäätelölle. Miltä maistuu? Mun mielestä on vaniljan jäätelö. Näitäkin mun kasvaa himassa. Mulla on pari isoa puuta näitä. Mä en saa yhtään sanoa miltä tää maistuu. No kuvaile, onko se tää on makea? ihan oma maku, siis tää on makea, ootas. Se ei oo melonin maku. Ei oo kovin freesi. Todella omituinen, vaikea kuvailla. Tässä on semmonen rapea maku välillä. Ja se on makea, sellainen vaalean melonin makunen. Mut siis siinä on sellainen pienilainen rapeus, siinä ihan niinku lähellä kuorta. Ja siinä tulee mun mielestä sellainen vaniljan jäätelön maku. Ei se vaniljan jäätelö niinku hirveen kaukana ollut, mutta ei se super lähelläkään ollut. On muuten aika hyvä kirsikka. Vittu mikä hymy tuli. Äijä ei oo hymyilyt tolleen kertaakaan tän reissun aikana. Nyt on vielä kiva, mutta kohta se haluu rahaa näistä. Okei. Onks tää niinku verikreippi? Varmaan. Ei tää on niinku appelsiini. Ei niin makea. Esse Uruguaya. Niinku uruguainen appelsiini ilmeisesti kyseessä. Okei, se oli aika intensiivinen aloitus tälle kauppareissulle. Se oli kiva. Joo, mutta niinku 3 metriä. Oli hyvä. Otetaan tästä jotain herkkua mukaan. Oli sen verran hyvä palvelu. Joo. Tälleen, mutta tähän bisnestä. Alat vaan lappaa tuotetta jengille ja... Tiedätkö, vaikea jättää ostamatta. Ei, kyllä mulla tulee niin hyvä fiilis. Ja hei, sä hiiffasit nuo kameran, nyt tekee showta ja saatiin ohjelmanumero tähän, tiedätkö? Todellakin. Tälleen se homma toimii.
Voidaan ottaa vaan grillattavaksi, tuoda pari ananasta. Melkein jäätiin ekalle muutamalle metrille jumiin, mutta nyt ollaan päästy vähän syvemmälle tänne ja tää mesta on iso. Täällä on ihan kaikkea, hedelmäkojuista ruokakojuihin, mitä kaikkea muuta. Täällä on, you name it, täältä löytyy. Lähdetään tsekkaamaan mitä muuta kaikkea löytyy. Oli kyllä nätti, oli paljon kojui, aika paljon samaa toistoa, oli samat hedelmäkojut, samat juustokojut, mutta oli silti siisti kokemus, siistin näköinen mesta. Toki tää ulkopuoli on aika karu, mutta ei mitään, päästään harjoittelemaan grillailuun brasilialaiseen tyyliin. Tää on meidän maku, tää on meidän maku. Voi olla, että menee muutama ööli kanssa ehkä. Let's go! Pikkasen erinäköistä seutua. Tultiin tuollaisen porttivartijankin ohi ja täällä on tällainen gated community, hienoja taloja, tosi hienoja taloja, lampi tuolla keskellä ja ei mitään, nyt mennään katsomaan mikä mesta. Enso tuli ottaa meitä vastaan, meidän päägrillaajan poika ja kohta lähdetään sit nautiskelemaan. Minun nimeni on Murilo Medeiros. Oh, way better, way better. Mitä? Terve. Kokkimestari Texugo ja hänen poikansa Texuguinho ovat täällä grillimestarina ja opettavat meille brasilialaista barbecueta. Ekana me otetaan sokeriviinaa ja kanansydämiä. Kanansydämiä mä oon maistanut. Mä en oo maistanut. Joo, ne on ihan mielenkiintoinen, hauska. Vähän erilainen. Ja nyt kun se on brasilialainen tehnyt sen oikein, niin varmasti tosi hyvä. Aletaan vähän ryypiskelee ja viettää semmoista brasilialaista grilli-iltaa. Tää voi oikeesti mennä niinku pitkälle. Tää menee pitkälle. Vedetään kyllä päätuvasti. Huomenna ei tarvitse treenaa ja huomenna vaan lentoa enää Suomeen, niin krapulassahan se menee sitten hyvin. Leikistä. It's a very special drink here from Brazil. It's a sugar cane called cachaça. Cachaça. And right now my friends from Finland will try, okay? We will try, yeah, definitely. Okay. But look, I will teach you how to drink cachaça, okay? You never do that. Okay. Never. You just move your hand, look. That's it. Like a pro. Yeah, try. I usually don't drink at all, so... This one, don't worry. That's bullshit! That's so much bullshit! He drinks all day. So I don't move my head. Yeah, try. Keep this. Okay, go. And what's the point of moving the head? You know, because you're talking about you have 42% of the alcohol. Yeah. If you're doing that, when you have the oxygen mixed with the air, you get to drink more faster. I drank more. Yeah. So that's what we want. No. You get drunk. You know? Yeah, so. You get to drunk. Drunk. Yeah, drunk. But we want to get drunk. That's why we No, drink. but no, come on, slowly. Okay. We have all night. Yeah. In Finland, we you know we just get drunk fast. And I give you my glass for you. Look. Äijä vielä niinku tolleen purskut. Mä oon ammattilainen. Bon. Good? Bon. And not that sweet. I was expecting it to be More sweet? like this one. Yeah. This is sweeter, right? Yeah. This is more popular, you know? Yeah. That one I This is more tried. famous because you have different kind of here, like specerias. I don't know how to say specerias. You have the wood, the different kind of wood on this cachaça, and you have this color. You know? So they have various. Yeah, this is a Carvalho. Okay. It's like when you prepare like a whiskey, for example,
you know. Yeah, When yeah. you have the same, you have a bottle, you know. With Yeah, wood. the barrel. It's It's a yeah, barrel. yeah. Aleksi, kanan sydän. Okei, aloita sä. Hey, tää on hyvä. The chicken heart, does it have like anything on it? Just salt? No, or no, like just this? chicken heart with salt. That's it. Just salt. Yeah, that's salt. Sorry, bros. Sorry. Tää on paras kanan mikä sydän. Joo, tosi hyvä, tosi hyvä. Ei oo ällöttävä, ei oo ällöttävä. Tätä voi laittaa leivän väliin. Joo, siis oli sellaista kuin leikkele. Joo, joo, leikkele. leikkele. Mut kallis leikkele. Joo. Vähän niinku kallis Todella makkara, hyvä. tiedät. Makkara, paksu makkara. Todella hyvä. Makara. You have a makara. Makkara. Tell us more about the grill. Oh, okay. Here in Brazil, usually you have this, you know. You use this especially from Argentina, call it parrilla. And you have wood here. You put the fire here. After that, you take and put the charcoal from this side, you know, and you can cook. Let's make some class here, okay? Okay. For example, if you prepare the fire to do your barbecue, first test, 1, 2, 3, okay? You cannot wait until 5 seconds. If you have like, for example, here, 1, 2, 3, 4, 5, okay. But right now here it's very hot. 1, 2, 3, okay? So 3 is good. Yeah, yeah. 1 is too hot. Yeah, 1, 2 is too hot, you know. Okay. You can wait. All right. Here you have picanha. Picanha is a very popular cut of meat here in Brazil. Also in the other place, most people don't know about that. For example, I was in Germany, and the people put this not here on the grill, but put on the cook, you know, and stay like 1 hour, you know, cooking. No, please, no. And I will show how to prepare that. First of all, I'm put here, and look at that. Yeah, we have done picanha many times in Finland, really? but here 5 out of 5. But when we do it, not that good. But right now you have class with Mr. Yeah, Shogo. exactly. Come on, come on, That's come why we're on. here, man. We gotta learn from the best. Yeah. And also here you have some chickens, mango chickens. Nice. Yeah. This is called Imperio. Pääseekö painoihin tuota menoa? Pääsee. Pari kanan sydäntä vielä. Okay. Where's your beer? Mitä luulet tämän olevan? Muito bom. Ei ole tehty. In Finnish it's kippis. No. Hölkyn kölkyn. Okei, hölkynkö. Helcon Conquer. Hölkyn kölkyn. Okay, bro, saúde, Skull. Salut. Salut. Väittäkö kunnon kännit? Ei ollut tarkoitus. On. Ei ollut tarkoitus. Minulla on. Okei. Minä suostun. Mulla ei ollut tarkoitus, mutta täällä tarvittiin heti napsut, kun tultiin tonteille. Ja nyt on maistellaan kaljoja. Ja täällä on viinaa, mitä tekee ihan liikaa. Voi olla. Hyvin mahdollista. Tässä on seuraava. Skål. Skull. This is a Belgian Hyvä. Belgian beer. Belgium. That I don't know. Brahma. Brahma is more That's a fun. good one. That's one good one. Yeah. They're saying you're 12 and you know everything about the beers. What's happening, dude? I was teaching, but he don't drink No. at all, okay? Tälleen se tehdään. Oh yeah, now I understand. Eka vedetään toi kokonaisena. Sitten se leikataan pihveiksi. Alex, this is not a blood. Yeah, it's not. It's This myoglobin. This is oh. Ah, we grill a lot. We grill a lot, man. Okay. Most of the people take the meat from here, put here, and cut. No, totally wrong. You can take your meat from here, wait like 1 minute. After that, the hemoglobin will be the same temperature of the air, and if you cut the meat, you do not lose this. Look. Yeah, If you lose this, your meat is not so super. yeah, it will come dry. The taste is more dry. So when Yeah. you take it out, you wait for a minute. yeah. Yes. Yeah. Yes. Can you wait too long? What? 1 minute. that's it. That's 1 minute because the knife is very it's fria, como que é fria? Cold. It's very cold. It's very Ah. cold. And the meat is very hot. Right. And the juice of the meat is dry. Yeah. And the meat is dry.
Murilo, can I adopt him? Can I take him with me? We will barbecue all day. No, boxing. No. Oh my god. 10 years we will be calling him, not you, man. Next time we come here, Enzo, we will. Okay. Let's do it. You can go there to make a barbecue for you and your family, correct? Yes. Yeah, definitely. Let's make it Finland. happen. Yeah, Finland. Yeah. Finland. Kattokaa Is that just minkä the name? näköistä. This is a Brazilian bread because the name is a French bread. This Salt is the of Peru. salt, pahilla salt. Ah, When you have salt, This is the a Peruvian. this is the first. When you have like a big rock of the salt, Yeah. and you make some like a little thing. This is the first one. yeah. coming from We the use the salt. same. Yeah. So I'm using, in my point of view, I'm using after. You know? Yeah. Sometimes, I prefer to have salt here. Doesn't matter. Yeah. I prefer to use after. I use before and after. No problem. Siellä maestro pyöräyttää piihivit, kattoo pinnat. Vetää tunteella. Todella hyvin. Todella hyvin. Aleksi MMA. Ja siellä. Hän päättää, että se on siinä. Se on valmis. Totuuden hetki, lepää hetki. Ja mestari leikkaa sen. Tämä on alkoholiton. Äijä, mihin sä katot? Sä katot mua. Alkoholiton kalja, jossa on pikkusen alkoholia. Mä otan tohon. No toi olisi ollut paras. Oho. How's the picanha? So you Perfect. prefer to eat the picanha with the fat? You have it sliced? I'm leave everything. I cannot take her out. Joo, ei vittu rasvaa pois. Älä. Because some people take her out. But No. I usually start with the fat, but at some point I start to feel like, oh. no, but okay, if you don't like, for example, here, okay, I will serve you. Oh, I don't like to have the fat. Okay, Yeah. you can Yes. take her out here, okay, and you can eat. Don't worry. But some people take her out the grass before, put here. No, come on. No, that's prohibit. But you gotta enjoy a little, man. But do you have a job, Or No. you just like I fight and I commentate fight. Sorry. I'm just asking because Yeah. I'm working with IT. You mean real job? Yeah, no. No. He's just a homeless drunk. Almost there. Piikonja 5/5. No, it's a Are you filming? Yeah. Yes. Good. Good. But most of your time you spend it just fighting. Yeah, fighting. It's like it used to be 50-50 fighting, and I commented UFC in Finland. But now it's like I get way more from fighting because it has like a surge in popularity. Isukin picanha. Enzon Isukin picanha. They're loving you, man. They're loving. What is this? This is a jambu. This fruit is a jambu. 12V Enzo kertoo meille viinaa. No. Jambu. Laitapa sulle pieni. You drink. No. You drink no, that. no. You drink that. Really? Really? No, molemmat. It's at the same, it's a cachaça, but it's a different struggle. Otatko? Just take a little bit. But this, you put in your mouth and stay like 5-8 seconds, I'm okay. and you can. No mulla on pakko toi sanoa, niin eikö mä nyt ammu? Okay. Se sanoo tolleen kasuaalisti, että juo se. Se purskuttelee sitä 3-5 sekuntia. Sit sä niinku saat sen maun. Vittu, mä en edes juo viinaa, mä oon ihan. Nyt mä vedän tän ja purskutellaan, ei mitään. Salud. Hölkyn. This guy not like the cachaça. This is What happened to perfect. him? Äijä, mä en juo viinaa ikinä. Mä en juo ikinä viinaa. No mikä tuo reaktio oli? Siis tää vittu pärisit pääs asti. Tää on ihan hirveet. Very good, I love it. You get like a. I don't know. Numb. Adormecido. Sleepy. Yeah, sleepy. Sleep, yeah. Yeah, It's normal. Joo, tää on puutunut. Mä en tunne, että mä lähden kotiin täällä.
This is a Amor, já é vinaigrette. mais de 1 hora da manhã e tem Vinaigrette, mais 100 pessoas makkaraa. da Finlândia ao vivo com a gente. Sitten joku tällainen In Finnish we would say nakkipiilo. Nakkipiilo. leipää, vinaigrette ja makkaraa. Ääntä kohti. Monique queria vinagrete. E você, você não tá comendo nada? Beliscando os carninhos. This is good. The sausage. In the Brazilian recipe, have Onion. have a onion in this food because I'm not put onion because Because he's a pussy. yeah Yes. I'm not put onion because this a little onion. This is this. Herbs, gente. Call it herbs. Herbs. This is herbs. This green. These are herbs. In Brazil, chama cebolinha. Yeah. Onion is cebola, and this is a cebolinha. Yeah, this is a kevätsipuli. Tô falando inglês. Brasilian reissu. Mä oon aina halunnut tulla Brasiliaan. Inglês, mano. Sao Paulo ei varmasti ollut sitä parasta Brasiliaa. Et niinku maisemat ja tällaiset ei varmaan ollut niinku sitä parasta mitä Brasilia pystyy tekemään. Ihmiset on ihan 5/5. Hivailto ja terletulo. Okay, right now I'm teaching my friend here to speaking Portuguese. Difficult words, okay? Yes. Are you ready? Never. Okay, I am. Okay, the first one is paralelepípedo. Why didn't we do this before the beers? He has been living 4 years here. Enzo forgot already. Okay, let's do it again. Paralelepípedo. Paralelepípedo. Very good. Okay. Second one, liquidificadorzinho. Liquidificigardino. Cheers. But it's not too sweet. It's sweet. Not very sweet because it's sweet. It's sweet. Very good. This is a chocolate. Who made this? Me? You? Yes, I prepared that. Be honest. Be honest. Really? Really, That's really. good. Girls will Eh, go crazy about this guy when he gets over. He cooks. Yeah. He mas fights. como que fala que usa só tipo He 3? speaks English. Yeah. He can go worldwide getting girls. Tää oli hyvä. On muutenkin vähän parempi kertoa, tiedätkö? Mä teen suklaat kotona muijalle, sä nää suklaat. Sitten mä teen tätä, mä sanon brigadero. Sitten se on, mistä sä oot oppinut? Enzo opetti Brasiliassa. This is a capoeira of Brazilian. Yeah. Kick Timo in the nuts. Kick Timo in the nuts. No, Falou que você é muito feio. no. Kyllä näin boss. Saakeli daddy. The pineapple. So, after that you mix some, how do you say canela in? Kaneli. Cannel. Canel. Caneli. Canel with sugar, you know. Caneli. I have here Caneli, yeah. like one No, it's cinnamon in English. cinnamon. Yes, Yes, cinnamon. yeah, but in Finnish. Cinnamon. I thought he said, yeah. Cinnamon okay. in English, kaneli English, in yeah, Finnish. canel. But you can mix like, for example, 4 spoons of sugar and 1 spoon of canela here. Okay, look at that. Ananas viipaleiksi, siihen vähän kanelia päälle. On kokeiltu, on hyvää, toimii, kattokaa. É isso aí, Hierotaan tudo que ele siihen. falou. Noin. Ananas sokeri. Ei kun sokerikanelit. That is good, that is good. Caneli. Because sugar is good. Caneli is good. And pineapple is good. Sugar is the worst drug in this planet. Yes, yes. On muuten oikeasti hyvä, kannattaa kokeilla. Kaneli, tässä oli vielä kanelia ja sitten vähän sokeria siihen päälle. 5 minuuttia per puoli, sliceattu ananas. Famosa da Finlândia. Toimii, todellakin toimii. Timo vetää pikku kännivarjot, vähän pelottaa kameran puolesta. Ensokin ihmettelee, että nyt se sekos. In Brazil, this is a surdão. Surdão. Pega sua luva, mostra. Enzo. This is surdão. Enzo. This guy up. Surdão. Abner. Autographed my glove. Siellä on nimmari. Sign. Enzo on vaan lyönyt sen pois. You have punched it away.
Okei, annetaanko bröstäjä, annetaanko maksusotti? Oho! Se voisi koitsi fatena figure. No, no. No. Barriga. I can take figure. In the casino seta? Casino seta. Hey, in this skill aqui, ó. Roihu. Harder. Harder, Enzo. Calma aí, Enzo. As hard as you can. As hard as you can. No niin. Nyt oli hyvä. Pallea suoraan. Tá bom. Okei. Umana figure. Ai, caralho! 1, 2, 3, go! Vai. Huts. Ui. Forge. Aqui. Nice. How do you feel? Strong. Brazilian strong. Oh. Vai, Enzo. Casino seta. Iso kyrpän. Isso aqui pra net. Again, do it again. De novo. Isso aqui pra net. Ok, Enzo. Siitä vähän limeä. Limenkuorta tohon pinnalle. That's it. Ja se keskusta tulee kypsäksi kanssa. Ei oo väliä. Älkää pelätkö sitä keskustaa, leikkaatte vaan sen voi syödä. Se kypsyy. And now you can taste, please. Here we go. Alex. Wait a second. The pineapple is not good. You did it well, but the pineapple is not ready. Perfect. Perfect. He doesn't know what the fuck he's talking about. Ihan täydellinen. Ja Padutunen! me ei oltu äijien kanssa laitettu limeä Voltado. viimeis. Me tehtiin muuta, mutta toi lime. Joo. Toi lime oli tärkeä juttu. Tuo lime oli tosi tärkeä. Tuo lime on que eu uso. You said the lime is important. Yeah, of course. And Of course, hard. we never did lime. We have done this, but we haven't done No, the because lime. when you have just the pineapple, it's very acid, you know? Timo. And when you put lime, you know, this is chance. Timo, in pineapple have 2 parts. Como falar? I think he did The hard one, fala yeah, hard one. I think he this took is the a hard hard one. one Yeah. because it's the Middle. The middle, is the middle part, and this is the soft one. the soft one. No niin Enzo, nyt annetaan Lunalle vähän lihaa. Comendo picanha, Luna. Täällä on koko tää piha on Lunan käytössä. Tähän tulee Enzo joku jalkapallokenttä joskus. Nyt tää on Luna. Tää on Luna. Yes. Yeah. Luna. Sulla on vielä. Entendeu? Saving it. Saatiin isältä ja pojalta lahjat Texugo BBQ. Texugo BBQ. Brasiliassa käytetään tällaiset termosvukeja, ne on tosi letkeitä. Täytettä jäillä ja se pysyy kylmänä, sitten vaan heität sinne vähän juotavaa sekaan. Ja tässä on hienot logot ja heidän Instagramikin näkyy siellä hienosti Texuguro_BBQ, käykää seuraamassa. Aivan loistava kokemus ollut mun mielestä. Saatiin tämmönen brasilialainen, autenttinen brasilialainen barbecue-kokemus. Ja myös aika hienon näköinen semmonen talo, perhe, tosi mukava perhe. Meitä otettiin lämpimästi vastaan, mikä on myöskin niin kuin iso osa Brasilian kulttuuria, että kutsua ihmiset kotiin, tuu tänne, mä hoidan, mä kokkaan sulle, istu alas, kotonas. Eli semmoista vieraanvaraisuutta täydellä sydämellä, niin tuli semmoinen tosi hyvä, onnistunut brasilialainen grilli-ilta ja opettiin paljon uusia grillitemppuja myöskin, mitä voidaan käyttää loppuun ja sitten Suomessa ja näyttääkö se kavereille, mitä ollaan opettu Brasiliassa. And What? this. Yes? What? Yeah, I'm sorry. Palmeiras Não tem mundial. não tem mundial and not is a good team. I didn't know Repeat, that. repeat. Palmeiras Palmeiras não tem não tem mundial. mundial. É finlandês na minha Agora casa. presente, ó. Do São Paulo. E olha isso daqui. Tá vendo? Cada estrela vermelha representa um mundial. São Paulo tem 3. Fala português. 3 championships. Three mundiais.
Is one for you and one for you. Obrigado, man. Thank you, Enzo. Thank you. Thank you. Tricolor. Tricolor. Do I get beat up now? I'm rocking two teams, man. Tricolor, como fala apelido mesmo? É... Nickname. Tricolor is a nickname for the São Paulo. Hyvä, nyt ollaan saatu video valmiiksi. Tää oli ihan uskomaton ilta. Murillo kutsui meidät tänne sen kämpille. Mä olin vähän se, että mitähän tästä tulee. Tää oli niin nopeasti hoidettu. Kiitos siitä Timolle, pisti hommat skulaan. Tultiin tänne, ruoka oli 5/5, mesta oli 5/5, seura oli 5/5. Mitä lisättävää, Timo? Suomi Sparkland! Oi, Toi toimii. toi toimii, homma toimii. Let's go, sit jatketaan.